Joo, se oli Ofra Haza. Ofra Haza. Mä näistä musaa. Nyt ohjelma jatkuu perinteisellä urheiluvieraalla. Meillä on ollut jokaisessa ohjelmassa urheiluvieras. Nyt on kansainvälinen tähti ja minä olen hyvin ylpeä, että voin kutsua tänne Vaivas-kanavalle suuren mäkihyppääjän Eddie Edwardsin. Olkaapa hyvä ja tervetuloa. Se on kiva, että te olette päässeet tänne käymään. Tulitteko tänne nyt, onko alkanut harjoituskausi vai? Oh, sure. It's a training season, but we're open bed as an airline. Wish me more. Wish me uusi me motorbike. Onko tuo Cockney, kun minä meinaan ymmärtää, mitä tuo? Well, minä tiedän sanoa, että suomea. Minä olen todella nauttinut olla täällä Suomessa. Minä olen jopinut vähän puhumaan suomea. No siltä se näyttää, ei kun kuuluu. Sehän on mainiota. Hyvin puhutte suomea. Minä saan sanoa muutamia erittäin vaikeita sanoja suomeksi, kuten esimerkiksi mitä? Helkkeri. Jaha. Sekä myöskin pääsiäinen. Pääsiäinen. Ja kekri. Ai jaha. Onko teillä joku sukulainen Suomessa vai tyttöystävä vai? Minun täytyy sanoa, että meillä Koknissa on ollut paljon suomalaisia, joilta minä olen jopinut tämän kielen. Ahaa. En mä ole tiennytkään, että siellä on siirtolaisia. Niin ei ole siirtolaisia, ne on suomalaisia. Jaha, siis, mut ne ovat siirtyneet sinne aikain Ymmärrän. Onko teillä nyt harjoituskausi, kun on suksetkin, vai mikä? Kyllä. Tapaatteko? Minä olen tullut Suomeen leskimään muovimiehestä. No, mutta onhan täällä nyt on luntakin, ei kannata. Mutta minä tahdon leskiä muovimiehestä, jos se on lunta pielle. Jaha. It's a very nice and very comfortable out here. Out summer. Jaa, kiitos. Well, I've been skiing inside too. My skis are very short. Oletteko te tavanneet näitä muita mäkihyppäjä, niin kuin esimerkiksi nykyään? I'm afraid of everything. Mä olen ruvennut pelkäämään kaikkea. Minä harrastan kaikkea, mikä minä olen erittäin paljon pelottaa. Minä syöksyn aina sellaisen paikkaan, missä oikein nousee karvat pystyyn. Ahaa, no nouseeko tuossa karva pystyyn, kun hyppää mäkeä? Kuulkaa, minä olen kaikki karvat lähteneet pois sen takia, että minä olen niin paljon joutunut pelkäämään. I'm afraid of everything. Jassa. Minä olen jopa tavannut suomalaisen naisen. Oho. No, se on uusin aluevaltaus pelkäämisessä. Silloin se on karmeinta, mitä olen koskaan tapannut missään, on suomalainen nainen. No silloin lähti loputkin karvat, niinkö? Yeah, mä sure. Uskon sen, yeah. Joo. Ja nyt minä tahdon oikein peljätä lisää ja laulaa. Herra Jumala, laulaa. I made a Finnish girl. Finnish girl. She told me it's kind of song. I want to sing a Finnish national song. It's a sort of a folk song. Jaha, it's called Rabbit Sat on a Crown. Aivan, voinko säästää teitä, maassa, herra Edwards? Minulla on kirjoitettu turpakiini sellaiset sanat siihen, kun Edi istui maassa. Jaha, maassa. No, minä säästän hetki vaan, mä päätän myrkyttimen täällä. It's called Great Harmonica. Yeah. Joo. Oh, God, Granny, you're gonna play. I'm afraid. I'm really afraid. You see? Can we start it? Yeah, sure. All right. Eddie is to massa Torquilane, Torquilane. We Kessel and Edward say, Jonathan, I hope well. Hupad boys, hupad boys, hupad boys. Edward Silatuli, Doctoring. Thank you very much. I'm very proud of myself. My mother is here too in Finland. She's a very nice person. Saanko vielä kysyä yhden asian? Onko teidän oikea nimenne Edward Edwards? Well, sure, yeah. That's my name. Koska se on niin kutsumanimi, tämä Edi. Edi, mutta kutsumanimi. Tehän voisitte sitten kutsua niin kutsumanimellä myös sukunimeä. Great-grand-great-mother was called Eddie Edwards, Eddie Grand Eddie Edwards. Kiitos oikein paljon käynnistä.
Yeah, bye-bye. Forget it all. Bye-bye. It's a baby. Well, goodbye. See you. Bye-bye. Bye. I'm afraid. Ja, vi dør til Berlin.